Just istuin Kyoto Train Karakuun. Tää menee Osakasta Kyotoon ja toisinpäin kanssa. Tää kulkee samaa linjaa, mitä noin normaalit junat kulkee, mutta tää lähtee vaan viikonloppuisin sillain 2 tunnin välein. Ja tää maksaa ihan saman verran, mikä on tosi siistiä. Tosi hienon näköinen juna. Ja tämmönen ainutlaatuinen. Tässä on niinku joka vaunu erilaisella teemalla, mikä on niinku tosi hauskan näköistä, tosi huikean näköistä, enemmänkin ei hauskaa, mutta tämmönen siisti kokemus. Mä tarkoituksella penasin tätä junaa, vaikka siinä välissä lähti monta junaa, just ihan vaan, että pääsee kokemaan ja näkemään tän. Oli kyllä aika nätti juna ja ottaen huomioon, että se ei maksanut yhtään enempää. Että se oli sama hintainen kuin normaalitkin junat, niin tosi vörtti mennä. Totta kai joidenkin juttujen kauneus katoaa vähän siinä samalla, kun siellä on täynnä turisteja, mutta se on osa sitä kokemusta. Menossa yhteen temppeliin ainakin tänään. Kello on jo aika paljon, että ei oo kauheasti aikaa tehdä yhtään mitään enää tänään ja sääkään ei nyt ole mikään optimaalisin, mutta joo, tapauksessa käytetään kaikki aika hyödyksi. Tuntuu, että on tosi vähän aikaa nyt täällä Kiotossa tällä hetkellä. Olen varannut 4 yötä tai 2 yötä tuolla, eli haluan varata 2 yötä vielä toiseen paikkaan. En ole varannut edes vielä 4 yötä, mutta tavoitteena olisi olla ainakin 4 yötä. Jos se ei riitä, niin sitten varataan enemmän, mutta tällä hetkellä se 4 yötä kuulostaa aika sopivalta määrältä. Tää paikka saattaa olla kiinni. Siis nämä bussijonot on oikeesti ihan sikapitkiä. Porukka jonottaa busseihin. Ne ei yleensä mahu edes tohon yhteen bussiin. Niiden pitää mennä niinku seuraavaan bussiin joka kerta. Et ihan sikapitkät jonot, ahtaat kadut. Just mahtuu niinku kävelee täällä ohi, kun porukka jonottaa busseihin. Aika low-key crazy. Pitäis varmaan alkaa kulkea taksilla, niin pääsis nopeasti. Mut taksit on kuulemma kalliita täällä. Täällä on ihan sikan näitä temppeleitä, että todennäköisesti en tule edes käymään näissä kaikissa, koska niitä on niin monta. Tääkin on tällä hetkellä kiinni. Luvipa tähän ohilukumatkalla, kun mä menossa mun toiseen temppelin Mähränpäähän, mikä on toinen temppeli. Onpas suomen kieli vaikeeta. Tää on ihan hauska, kun minä mukaan lukien tähän. Tää lukee aina, että eikä ottaa kuvia ja katsomaan videoita. Ja aina kaikki ottaa kuvia ja videoita. Katsotaan, jos on ekat kukat, tai siis puut, mitkä mä oon nähnyt kukkivan. Nyt on tosiaan just se kausi alkamassa, niin kohta näkee kaikkialla. Ja aurinkokin laskee just sopivasti. Nyt on nättiä. Tuossa olisi taas mustekalaa, mutta se ei ollut ihan mun mieluinen maku elämässä. Meikä tuli syömään tämmöiseen lihapaikkaan niin sanotusti. Ai, että tää näyttää hyvältä, mutta meidän on pakko näyttää teille nopea. Mä teen vielä extra ison aterian, kun mä tajusin, että mä en oo taaskaan syönyt mitään koko päivänä vahingossa. Mä en tiedä, miten näin on sattuu niin kuin joka päivä. Tää oli 2900 jeniä, eli just alle 20 €, että on ehdottomasti ollut kallein ateria, mitä mä oon syönyt, mutta tää on ihan sika iso. Mä en tiedä. Kyllä mä saan tän alas, mutta mä en tiedä, mä otin kanssa, ei kun se riisi on tulla alla, mä mietin jo. Do I have to break the egg here? Näyttää ihan sika hyvältä. Damn. On kyllä hyvä. Toi oli mun eka kertaa, mä ikinä söin waguuta. Ja kaikkea sanoo, että se on tosi hyvää.
se on aika kallis liha, niin sen takia mun päässä oli semmonen kuva, että se on niinku tosi hyvää. Ja toi ei ehkä täyttänyt sitä mun odotuksia, mitä mä oon luonut mun päässä. Et se ei ollut tosi hyvää. Se oli niinku hyvää, mutta se ei ollut tosi hyvää. Ja se ateria oli kans vähän pieni, mikä oli musta vähän pettymys. Mä kuitenkin tilasin XL-nä sen, mutta mä veikkaan, että Japanissa vaan on just sillä pienemmät ateriat luonnostaan, niin sen takia oli myös pienempi se XL kuin mitä mä odotin. Et ne odotukset mun päässä on vähän liian korkealla ja sen takia musta tuntuu, että se oli vähän pettymys. Toi myös oli kokattu vähän eri tavalla, oli kokattu niinku kokonaan ja yleensä wagyu mun mielestä jätetään vähän raaks. Niin mä tuun kyllä koittaa vielä toista wagyu-paikkaa ja useampaakin tässä matkan aikana. Niitä mä voin oikeesti verrata, että oliks toi hyvä paikka vai ei niihin muihin paikkoihin verrattuna. Tänään on meidän ensimmäinen yö Kyotossa ja myös ensimmäinen yö jossain muualla kuin Osakassa. Huikeeta olla jossain muualla, vaihteluu vähän sen. Tuntuu sika siistit vaihtaa paikkaa ja ylipäätään olla Japanissa on jo sika siistiä. Niin jotenkin mindblowing edes miettii asiaa. Mä en ole vieläkään tottunut siihen ajatukseen. Mutta mä nyt oon kuvaillut näitä videoita sillain 2 päivän vlogeina. Että jokainen on sisältänyt tähän mennessä ainakin 2 päivän vlogit. Niin kommentoikaa alas, mitä mieltä ootte tämän 2 päivän vlogin tyylistä. Kun mä oon tykännyt tehdä sitä, mä oon mennyt fiiliksen mukaan, niin mä oon tehnyt sitä. Saa enemmän kontenttia yhteen videoon ja jotenkin se on tuntunut oikealta tehdä niin. Mut kommentoikaa alas teidän MP tän tyyppisestä videosta. Huomenna uusi päivä, huomenna paljon aktiviteetteja. Ylipäätään Kyotossa on niin paljon nähtävää ja tehtävää, että tulee olemaan mielenkiintoista ainakin 4 seuraavaa päivää. Todennäköisesti saatanpa venyttää tätä reissua Kyotossa, jos oikeasti innostun olemaan täällä, mutta katsotaan mitä käy. Nyt mä suuntaan suoraan hotellille ja nukkumaan, koska kello alkaa olemaan jo sen verran ja siellä ei viiti kauheasti kuvailla, kun porukka varmaan nukkuu jo näin illasta. Tässä on teille vielä huoneen esittely. Tässä on valo. Tuolla on mun esineitä. Tuossa on kassakaappi. Siinä on mun MacBook. Sitten tuossa latautuu kaikki mun kamat. Sitten käännetään tää. Tuossa on yhdet vaatteet kuivumassa. Sitten tuossa on mun puhtaat vaatteet. Ja tässä on mun sänky. Mä en tiedä näkyykö kuin iso tää on. Sanoisin, että noin metri x 2 metriä suunnilleen. Mun matkalaukku on tän sängyn alla, että se ei ole tässä mun nähtävillä. Vähän niinku huolestuttaa, että joku pöllii, mutta se on aina se huolenaihe näissä paikoissa. Mutta hyvää yötä. Kello on 5:42. Matkalla Kiyomitsuderaan, kylmä sää, noin 2 astetta lämmintä. Vähän niinku tuntuu epämukavalta herätä 5. Tuntuu aina epämukavalta herätä aikaisin, mutta tällainen matkan päällä, kun muutenkin on väsynyt, niin siihen päälle vielä, että herää aikaisin, niin että hittas, olisi vaan voinut nukkua 10 tuntia vielä ekstraa, mutta yöpaikka oli ihan mukava. Totta kai, kun on tommonen, missä on useampi ihminen, niin vitsi mun nauhat aukeaa, sit alkaa. Mä en tykkää kauheasti juoda energiajuomia. Back to back päivinä mä oon juonut nyt 1. Mä oon vaan niin puhki, niin väsynyt tällä hetkellä, että varsinkin kun heräsin näin aikaisin, niin en mä ehtinyt nukkumaan kuin 6-7 tuntia, niin tällä ainakin jaksaa aamun yli. Oli yllättävän pitkä ylämäki ja hengästi tässä, kun aika kiireessä askeleet vetelee. Aitti näyttää hienolta.
täällä on oikeasti niin rauhallista. Mä en tiedä, tekeekö tää mun vlogikamera oikeutta tälle paikalle. Pitääkö tässä huolestua? Täällä on apinoita, eli Nuutti KS on täällä jossain piilossa. Kattokaa, mä oon niin pitkä Japanissa, että mun pää osuu tähän. Toi oli eka kerta. Mä en oo vieläkään ihan varma, miksi ihmiset tekee tätä. Mä uskon, tää on mun päätelmä. Tää on kunnianosoitus kuolleille tai jumalille tai molemmille. Tää niinku pestää kädet. Ei saa juua mun ymmärtääkseni. Vähän jäänyt epäselväksi. Miksi? En oo halunnut googlettaa, mä oon halunnut tehdä omat päätelmät, niin toi on mun päätelmä tähän mennessä. Ja noit vesipisteet on niinku tosi monessa temppelissä. Voi sanoa, että varmaan kaikissa temppeleissä on ollut tommonen. On kyllä rauhallinen mesta. Mä en myöskään tiedä, mikä mun hiuksiin vaivaa. Musta tuntuu, että siitä asti kun mä oon ollut Japanissa, niin mun hiukset on ollut niinku ihan räjähtäneet. Et mä en tiedä yhtään, onko se tää ilmasto. Mutta en mä kyllä oo kokenut, että täällä olisi mitenkään kosteempi tai kuivempi ilmasto kuin Suomessa. Mutta mun hiukset on niinku ihan räjähtäneet joka aamu. Kun mä lähdin Japaniin, niin mä en odottanut, että täällä olisi näin kylmä. Kello on nyt 8 ja täällä on 300 lämmintä. Mun kädet on niinku ihan jäässä, mutta onneksi tänään on luvannut tosi hyvää säätä, jopa 15 astetta lämmintä parhaimmillaan. Niin katsotaan pitääkö paikkaansa tälle päivälle, koska se olisi niinku yksi lämpimimpiä päiviä tähän mennessä. Nyt on taas joku temppeli. Siis täällä Kyotossa on kyllä temppeleitä joka paikassa. Tää saattaa olla kaunein juttu, mitä mä oon nähnyt tähän mennessä Japanissa. Tää. Hieno. Kenkulit piti ottaa pois. Ehkä mä otan hupunkin pois. Mä kunnioitan. On kyllä hemojyrkät portaat. Tää näyttää vähän huolestuttavalta. Katsotaan, mä putoo alas. Ei tää nyt oo niin kapea. Bro, täällä on vaan... Ei vaan chillaa. Japanissa aikasat on onnellisuuden symboleita. Ja mä oon aika onnellinen, kun mä oon Japanissa tällä hetkellä. Nyt alkaa niinku päivä pikkuhiljaa lämmetä. Nyt on niinku 6 vai 7 astetta jo. Alkaa olla lämmin. Tää on tämmönen mini-marketti vähän niinku. Mä voisin vaan melkein syödä tässä, kun kello alkaa olla sen verran, jos löytyy joku semmonen mieluinen ruokapaikka. Mä kattelin tässä juoman ostaa, kattokaa mitä tuolla on. 10 jeniä siis. Tästä tulee hyvä päivä. Tää on niinku varmasti paras päivä tähän mennessä. Tuossa tuli mieleen, että kun mä olin lapsi, niin mä kävin semmoisessa arcadessa. Se oli pelikoneita, mihin pilata niinku euro tai 2 eurot pääsi pelaamaan niitä videopelejä. Ja mulla ei ollut silloin lapsena kauheasti rahaa.
niin ainoa vaan mitä mä pääsin pelaamaan niitä oli, jos mä löysin rahaa niistä pelikoneista. Ja kerran mä löysin yhden koneen, mikä oli niinku jäänyt jumiin. Se ei mennyt kolikoita, se oli jäänyt jumiin sen takia. Mä otin jonkun tikun, työnsin sen sinne kolikkoautomaatin sisälle, tökin sen jonkun aikaa. Yhtäkkiä tulee yli 20 € näistä kolikoita, mikä oli crazy. Se oli niinku mun peliuran varmaan onnellisin päivä. Louki halusin kiivetä tuonne vuoren päällä olevaan temppeliin, ja toinen paikka, minne mä ehdottomasti haluan kiivetä tämän reissun aikana, on Mount Fuji. Se on siellä Tokiossa päin, joten ei ole ihan vielä ajankohtainen, ja muutenkin tällä hetkellä kiipeilykausi on kiinni, joten ei edes päästä sinne. Mutta sinne on mahdollista saada luvat etukäteen niin kuin off-seasonina, eli päästä sinne ennen kuin kiipeilykausi edes aukeaa. Ja mun mielestä se olisi se optimaalinen, koska siellä on ihan täynnä turisteja, mutta se kiipeily on mun mielestä paljon vaikeampi off-seasonina. Et varmaan optimaalisin olisi mennä just sillä toukokuun lopussa ennen kuin se kausi alkaa, kun silloin se olisi niin kuin just valmis sitä kiipeilyä varten, mutta ei ole vielä alkanut se kausi, kun siellä on kauheasti turisteja kiipeämässä sitä. Niin pitää vähän katsoa, kun se ajankohta tulee vastaan, että miten sinne menisi kiipeämään, milloin menisi kiipeämään, mutta jotenkin se olisi sellainen tosi hieno kokemus päästä kokemaan täällä Japanissa. Tää on niin kaunis metsäpolku. En mä tajusin vasta, kun mä olin tuolla päässä, että mähän menen ihan väärään suuntaan. Mä olin tosiaan äsken Nanchenchi-temppelissä. Ja siitä oli tapa mennä seuraavaan temppeliin. Mutta mä vahingossa vaan kuulin, että tää oli niin nätti polku. Mä vaan jatkoin matkaa koko ajan. Mutta nyt suunnataan takaspäin tätä samaa polkua pitkin. Kattokaa tätä. Mä en tiedä, uskallanko mä kävellä tätä pitkin. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama. Damn, I did it. Oli vähän pelottavaa. Hello. Hello again. Is there anything interesting that way? I wouldn't say so. No. Okay. Yeah. But this is nice path. Really Yeah, nice. nice walk. Yeah, Okay. yeah. Have a good day. You too. Tuossa tyyppi. Mä oon nähnyt sen nyt 3 näissä temppeleissä. Selkeästi kuljetaan samaa visioa. Mä oon kuullut etukäteen, että Japanissa on just jonkun verran rasismia niin turisteja kohtaan. Että vaikka jos metrossa istuu jonkun viereen, niin ne nousee siitä pois tai vastaavaa. Ja mä en ole vielä tähän mennessä kokenut mitään vastaavaa. Mutta nyt mä koin, että mä istuin tähän. Joku istui tossa. Heti kun mä istuin, se lähti vetää. Ja näytti siltä, että se lähti sen takia, kun mä istuin tähän. Mutta voi olla, että se oli vaan sattumaa. Että ei tietenkään koskaan tiedä. Tai voi olla, että mä olin vaan niinku ruma ja pelottavan näköinen. Niin se ei ollut rasismia, se oli vaan, että mä oon oudon näköinen. Niin siksi se lähti vetää. Mutta toisaalta on, että ei se koskaan tiedä, miksi joku lähtee just kun sä istut alas. Ja nytkin tähän istui joku. Niin ei se varmaan ollut sen takia, että se on rasisti. Tai että se ei ole rasisti, että se istui siihen. Näiden isoimpien temppelien välillä on noin 1–2 kilsaa. Et siinä on vähän sen kävelyä. Tässä matkalla on totta kai pienempiä temppeleitä.
Mutta mua ei ollenkaan haittaa kävellä, kun nämä maisemat on niin nätit ja täällä on niin hyvä sää, niin tuntuu vaan hyvältä olla ulkona. Nyt ollaan Enkaido-temppelillä. Tää vaikuttaa siltä, että tää on aika turistien suosimaa, tai sit kello vaan alkaa olla sen verran, että alkaa olla turisteja, kun kello on nyt 12 ja aamulla. Kello oli niin vähän, kun mä olin noissa muissa paikoissa, niin ei ollut oikein turisteja missään. Katsotaan, mitä täältä löytyy. On ollut kyllä ihan hienoja temppeleitä, niin en tiedä voittaako tää niitä muita, kun on ollut jo niin paljon hyviä paikkoja. Okei, tää on vissiin aika iso temppeli, joten täällä on nyt kovat odotukset multa. Tuolla on kans semmosia Gonshun, mikä on niinku Red Stamp, mitä voi keräillä. Se on vissiin aika yleistä keräillä niitä. Ja mä tajusin siitä vasta nytten, niin en mä nyt ala enää keräillä niitä, mutta olisi ollut siisti kerätä niitä ihan alusta asti, niin ois saanut erilaisia. Nyt on vaikea päätös. En kyllä ajatella, että lukee route. Joten ei ollutkaan vaikea päätös. Mennään tänne. ¿Ya viste cómo detienen los árboles? Están forma lipiados todos, ¿no? Tässä on vissiin tavoitteena heittää kolikko tuohon kivelle. Se on hyvää onnea varmaan. Let's go. Sovitaan siitä kans toiveen, niin mä toivon. No niin mä toivoin. Toivetta ei saa kertoa. Tässä metroaseman ulkopuolella oli heti joku tämmönen kunnon ruokapaikka, kauheasti eri ruokia. Näyttää aika hyviltä, mutta ei oo kauhean nälkeä. Pakko myöntää, että jos toi mun metromatka olisi ollut yhtään pidempi, mulla oli 20 minuutin matka, niin mä olisin ottanut päikkärit, kun alkoi oikeesti hittaa siinä metrossa. Niin mukava istua, pehmeä penkki. Ai että alkoi niinku hittaamaan. Et on ollut edellä kuitenkin jo 8 tuntia ja nukuin sen tiedätkö 6 tuntia. Ja se kofeiinikin, minkä mä otin aamulla, alkaa niinku lakkaamaan jo, niin nyt niinku väsyttää. Et varmaan pakko ottaa toinen kofeiini tähän päivään, kun väsyttää nyt ihan sikana ja muuten mä en kiivetä sinne. Mä en oo varmaan ikinä, tai en muista milloin viimeksi olisin juonut niinku 2 tölkkiä kofeiiniä yhtenä päivänä. Huhhuh, villiä. Musta tuntuu, että mä nyt oon puskenut itteni vähän liian ärröille tänään. Ylipäätään nämä viime päivät mulla ei ollut tämän reissun aikana vielä yhtään semmoista lepopäivää. Mä oon joka päivä tehnyt jotain aktiviteettia ja käynyt jossain, niin nyt alkaa ehkä pikkuhiljaa hittaamaan, mutta huomenna vois pitää semmosen rentoutumispäivää ja nyt vois testaa sipsejä. Maistuu vaan sipseitä. Otin kans näitä.
Jos olette kattonut mun videoita, olette nähnyt nää jo aikaisemmalla videolla. Mutta ne oli suklaa. Tää on valkosuklaa-versio. Nyt testataan, onko valkosuklaa parempi vai huonompi. On hyviä. Suklaa oli vähän parempi, mutta nääkin on hyviä. Sitten meillä on sokeriton Red Bull. Mä en itse asiassa muista, miltä Red Bull maistuu. Mä oon joskus maistanut, mutta siitä on vuosia aikaa. Aika mid. Oli pakko ostaa karkkeja, että pääsee vessaan. En viiti alkaa kivetä vuorelle ennen kuin pääsee veskiin. Ois vähän pelottavat paikat sit siellä vuorella. Nyt on kerätty energiaa ja mä oon valmis vallottamaan 1000 portin vuoren. Let's go! Big moves, big moves. I can do it. Pitää vaan uskoa itteensä. Siinä on ne 1000 porttia. Let's go! Tuolla alhaalla luki, että tää on pyhä paikka, niin täällä ei ole enää vessoja. No sitten on tommosia pikkukauppoja. Tiedättekö vähän väliin? Et mä en tiedä kuinka pyhää se on, mutta kaikki tavallaan. Vähän niin kuin oikeassakin elämässä. Mitä ylemmäs pääsee, sitä vähemmän ihmisiä täällä on. Main Shrine vai Summit? Kyllä te tiedätte, mä en tullut näin pitkälle, vaan tullakseni näin pitkälle. About puolet matkasta jäljellä. Tää on se kohta, missä monet varmasti kääntyy takaisin. Tää on se kohta, missä alkaa hattua jalkoihin, hengästyttää useasti, haluaa pitää taukoa. Mut mä oon huomannut ja oppinut elämässä. Valitettavasti tää ei ole opetettu mulle. Mä oon pitänyt ite oppia se, että siinä kohtaa voit lopettaa. Siinä kohtaa sun pitää just jatkaa. Ja mitä pidemmällä sä jatkat, sitä lähemmässä pääset, sitä paremmalta se tuntuu. Ja lopulta sä tulet näkemään, että ne näkymät sieltä huipulta on sen arvoisia. Tässä tapauksessa tää huippu on tämmönen alttari niin sanotusti. Kaikki ottaa tässä kuvan. Ja ne kiipes tänne. Meikä kiipes tänne. Let's go. Musta oli aika helppo kiipeäminen. Ei ollut niinku kauhean rankka. Mun meni joku 50 minuuttia. Kun mä otin niinku puolet ajasta vaan kuvia matkalla, kun oli kauhean vaikea löytää hyvää spottia ottaa kuvaa, kun kävelee niin paljon porukkaa täällä, mutta oli aika easy, oli aika hauska. Nyt suunnataan alaspäin ja vois käydä safkaa jotain palkinnoksi. Mä päätin jäädä venaamaan laskua tänne päälle, että saisi jotain hyviä spotteja, kuvia niin sanotusti, koska auringonlasku täällä voi näyttää ihan sikahuikeelta. Tai se näyttää tosi huonolta, kun liian pimeätä ja täällä ei ole yhtään valoja. Selvii kohta. Mä mietin kanssa, että pitäisikö tässä vähän eväitä napostella, mutta tää on semmonen pyhä paikka ymmärtääkseni, niin ei piti täällä alkaa safkaamaan. Vesi on vissi ihan ok, mutta en tiedä miten nää ajattelee sitten just ruoan syömisestä. Parempi meta olisi varmaan ollut just valita toi lyhyempi reitti, mitä mä nyt tuun takas. Siihen, että tulee alas, eiku siis menee ylös. No niin kuin tässä kohtaa jakautuu kahteen suuntaan, toinen on lyhyempi ja toinen pidempi. Mä päätin mennä pidempään, koska mä tykkään haasteesta. Semmonen mä oon. Thank you so much. Täällä on kyllä tällainen yöllä tai illalla ihan erilainen ilmapiiri, ihan erilainen tunnelma ja hyvällä tavalla. Niin kuin pakko mun mielestä nähdä se tavallaan aamulla ja illalla. Onneksi tää on valaistu. Mä itse asiassa ajattelin, että tää ei olisi valaistu, mutta täällä on näköjään valoja just sillä lailla, että silloin tällöin tulee valo, niin näkee aika hyvin eteensä. Aurinko laskee täällä 6 aikoihin ja se laskee tosi nopeasti. Niin kuin pimeä tulee ihan hetkessä ja saan yllättää, mutta ja mulla on ollut vähän huono ruokavalio nyt, jos olette yhtään kiinnittänyt huomioon, niin tänäänkin mä oon syönyt fried chickenia, ranskalaisia, sipsejä, keksejä ja banaanisuklaata, niin kuin tosi huono ruokavalio. Ja tällä kun mä kävelen 40 000 askelta, 50 000 askelta päivässä, niin kuluttaa paljon kaloreita ja mä oon huomannut, että mulla ei iltaisin enää ole nälkä, niin mun pitäisi syödä vaan aikaisemmin, mutta kun mä aikaisemmin on menossa jossain, niin mä unohan syödä. Niin jos mä jatkan tätä rataa, niin yhtäkkiä mä oon kohta 50 kiloa kevyt tai painava ja miten vaan. Että se olisi vähän
tai se on vähän ollut se mun ongelma näinä päivinä, että kun mä teen paljon juttuja, niin mä en syö tarpeeksi ja ehkä senkin takia voi olla, että mä oon niin väsynyt joinain aamuina ja päivinä, kun mä vaan en syö tarpeeksi, niin nyt vaikka kello on jo aika paljon ja Louki menisi mieluummin nukkumaan, niin mennään syömään jotain. Meillä tuli taas raamenille. Nyt en ole itse asiassa käynyt parin päivää raamenilla, niin en tiedä, onko se enää taas. Tää on beef raamen. Tällä kertaa ohtan taas ihan tuli kuumaa. Me ajattelin ensin hotellin siihen alueelle, tai hostelin, sehän se on, mutta hostelin alueelle. Ja siitä läheltä ottaisin jonkun ruokapaikan, mutta oli tässä matkalla mun bussiin, niin mä vaan päätin hyppää tähän. Onks tää edes beefiä? Tänään maistuu vähän possulta. Tässä on yli 2 eri lihaa. Onks tää sitten beefiä? No ei kyllä kauheasti beefiä ollut. Siinä oli kolme tuommoista suikalatta, mä söin niistä yhden. Tää oli 1100 jeniä, elikkä mitä meikä viittii sanoo, 8 €. Jotain sinne päin. Tosi hyvä ja täyttävä ateria. Varsinkin kun on nyt ollut 4 tuntia, no 2 tuntia tuolla kylmässä. Kun päivällä oli aika lämmin, mutta jos illalla ei enää, niin tää aina hittaa kun on kylmä. Ai. Ollut kyllä hyviä safkoja täällä. Ainoa ehkä, mistä mä en niin tykännyt, oli ne takojakit, ne mustekalapallot. Ne oli vähän oudonmakuisia, mutta muuten niin ollut tosi hyviä ruokia. Mulla oli tosi hyvät 2 ekaa päivää Kiotossa. Eilinen oli vähän niinku puolikas päivä, tutkin vaan lähialueita siinä hostelin ympärillä. Tänään tutkittiin Itä-Kiotoa ja käytiin temppeleissä pääosin ja mä tykkäsin tosi paljon noista temppeleistä. Mun lemppari oli ehdottomasti, nyt tuli vähän niinku puhemössöä, mutta lemppari oli ehdottomasti toi 1000 portin shrine. Jotenkin se hittasi, mä tykkäsin tavallaan siitä haasteesta, että piti kiivetä sinne vuoren huipulle. Ja se oli niinku kiva haaste, et ei se nyt niinku haastavaa ollut, mutta kyllä se niinku jaloissa tuntuu tällä hetkellä. Ja tänään mä oon kävellyt yli 40 000 askelta, niin tää on mun ennätys tähän reissuun. Kyoto eroaa kyllä jonkun verran Osakasta, että Osaka on vähän ehkä semmonen, tuntuu, että se on niinku, no totta kai se on isompi, mutta siellä on niinku paljon kauppoja ja tämmöstä ja täällä on enemmän ehkä kulttuuria mun mielestä. Et kyllä mä sanoisin, että Kyoto on ehdottomasti vörtti käydä, koska täällä on niin paljon noita. Esim. Toi shrine, niin toi on mun mielestä must see, toi temppeli, ei toi 1000 portin temppeli, mikä sen nimi nyt olikaan tarkalleen, niin mun mielestä se on niinku semmonen, mikä on pakko nähdä, kun on Japanissa, se oli niin siisti. Et kyllä täällä on paljon tekemistä, mutta en mä kyllä niin pakavaa halua olla täällä kuin Osakassa. Niin mun tavoite, tai siis mä olin nyt varannut 2 yötä, ei se ole mun tavoite, vaan mä teen niin. Ja mä varaan nyt 3 yötä lisää, niin yhdessä 5 yötä. Ja tässä on vielä paljon tekemistä, mutta mä tajusin, että mä en oo pitänyt tämmöstä lepopäivää kertaakaan. Mä en oo ottanut semmoista päivää, että mä vaan oon, enkä tee mitään, enkä kuvaa mitään, vaan rentoudun vaan. Ja mä päätin, että huominen on semmonen päivä, koska mä oikeasti tarviin semmoista. Mä nyt on joka päivä tehnyt jotain, kokenut jotain, kuvannut jotain ja se on oikeasti mielelle raskasta, että tekee niin paljon tosi lyhyessä ajassa ja musta on vaikea niin kuin ymmärtää, että mä oon oikeasti tehnyt noin paljon asioita noin lyhyessä ajassa, niin kuin tosi siistiä myös. Että paljon tullut tehtyä ja jotenkin ehkä overwhelming ymmärtää, että mä oon tehnyt, mitä kaikkea mä oon tehnyt näin lyhyessä ajassa. Se on niin kuin siistiä ajatella ja joo. Joka tapauksessa mä lopetan tämän videon tähän. Jos tykkää näistä videoista, niin pistä oikeasti kanavatilauksia ja pistä tykkäys tähän videoon. Se meinaa mulle ihan sikana ja auttaa mun matkavlogeja, auttaa mua oikeasti. Mutta uskokaa itteenne, niin voitte saavuttaa ihan mitä vaan. Let's go!